Tärkein ratkaja viimeisenä ja Armi heittää. Tällä hetkellä Mahalasku johtaa ottelusarjaa. Armi Sätkyn kakkospaikalla ottaa yhden, jotain ottaa. Ja ottaahan se. Sieltä lähtee Mahalaskulla avaamaan. 2 ottelua oli sivussa. Ja Veikka. Sitten Kilkilä lähtee. Ja nyt on tällä kertaa Leevi kakkospaikalla. Ensimmäisen heittopaikan osalta. Oho, no niin, pohdiskelee ja sieltä lähtee heitto ja 30. Ja uutta heittoa sinne ja hyvin tuolta jos vai vähän on. Ja kolmospaikalle missä pelasin ainakin ensimmäisen ottelun. Ja sieltä Eki ottaa. Kaikki muu vähän vaihtelee. Ja Totti ottaa etukyykkä ja takaroska ja ottaa triplatornia. Vähän ehkä yllättävä, mutta ei kuitenkaan haittaa. No, Hauki ratkesi pisteellä, niin jaha, ja Vilp seuraavaan heittoonsa ja ottaa. Ja ottaa 2 mailaa vähemmän käytettynä. Ja Leevi sen kun suorittaa. Ja Leeviltä aivan kun oli niin hienot heitot. Ja Patonkin sieltä. Ja Hauki. Tuosta 3 ei lähde enää viimeisellä mailalla. Mutta 2 sentään mä näin tasaisessa ottelusarjassa, mutta ja ottaa. Eli Mahalasku jättää 2 nyt toiseen erään ja avaa. Kakkospaikalla edelleen heittää rivin päähän. Täytyy sinne vasemmalle. Ja sitten tulee sieltä Armin heitto. Jälleen kerran Armilta. Hyvä 4 kyykän poisto. Ja huudahdus sen. Ja Vilppu on. Ja sitten ottaa kaikkea mitä toivotaan poistuvan. Otti. Ainakin melkein. Sitten Totti. Se Mahalaskun pysy. Ja seuraava kentällä oikein tapahtuu. Patonkin heittää sinne. Oikealle ja sinnehän se heitto tulee. Ottaa. Heittää. Veikka. Ottaako sittenkin kulmaa? Ottaa kulmaa ja sieltä 3. Tai kylmikseen puhuu täällä. Ja herranen aika. Leevi ja karttujen mittausta. Ai, no. Ei. Armi tuu. Ne Armi heittää. Ja heittää 2. Täällä on vielä 20 oli vielä tähtäilee taitaa tässä vasempaan kulmaan ja sinne ei. Tämän pelin kääntäminen enää. Eki ottaa 1 kyykän. Ottaa 2 pois. Ja Totti ottaa 1. Haastava. No niin. Kyllä. Peli on ratkennut. Koska Säti kuitenkin. Sieltä tuolla marginaalilla Mahalasku tämän viimeisen voittonsa saa sinne. No ei ottanut kyykkää pois, eli
Lopulta Mahalasku voittaa tämän neljännen ottelun 8 pisteen enolla. Ja tämä tältä vuodelta.